Moi, mun nimi on Max Blomfeldt ja mä oon sosiaalisesta mediasta tuttu persoona. Mä teen YouTube-videoita nimellä Bohemi. Tänään mulla olisi oikeastaan tarkoituksen kertoa vähän tosta nettikiusaamisesta, miten se on vaikuttanut muhun ja miten se saattaa vaikuttaa muihin ihmisiin. Henkilökohtaisesti muhun nettikiusaaminen ja pahat kommentit, mitä mulle tulee, ei kauheasti hätkähdytä mua. Mä pystyn sivuuttamaan ne nykyään aika hyvin, mutta sitten saattaa olla ihmisiä, joihin se kolahtaa paljon pahemmin kuin muhun. Se on semmoinen juttu, mitä nuoret ei ehkä pysty käsittämään, kun niiden nimimerkkien takana pystyy kommentoimaan kaiken näköistä. Mä oon nähnyt sivusta, mä oon nähnyt vierestä, kun joihinkin ihmisiin se vaikuttaa oikeasti semmoisella tavalla, että on saattanut jopa lopettaa sen jutun, mikä on oma intohimo ja mitä on digannut tehdä siellä sosiaalisessa mediassa. Te pystytte vaikuttaa siihen, että millä tavalla ja mihin suuntaan tää homma on menossa. Sun kaltaiselle ihmiselle pitäisi pukea pomminvoa päälle ja viedä kauppakeskuksia ja räjäyttää siellä. Ja sitten kun se pommi on räjäytetty, niin ne palasta ei vieläkään lopettaa sitä kitinä. Sulla on niin vitusti finnejä, että vituttaa katsoa tätä. Tee yhteiskunnalle palvelus ja hyppää junan alle. Taas jossain kodissa mennyt kasvatus todella pahasti pieleen. Vitun lyhyt kasvonen kääpiö. Ammu itses. Oot oksittavin tupaaja, jonka on ikinä nähnyt. Ihmettelen kovasti, miten noin ruma kusipää voi saada noin kumman muijan. Miten kenenkään äiti voi rakastaa ton näköistä ihmistä? Täällä jätkällä tuskin tulee olemaan ikinä minkäännäköistä tulevaisuutta. Täytyy sanoa, että oikeasti en ymmärrä, jos joku tollaisia kommentteja oikeasti laittaa, että se on kuitenkin toinen ihminen siellä päässä, että sä voi ihmiselle sanoa vaan mitä lystää, että meillä kaikilla on kuitenkin tunteet ja sä voit oikeasti vaikuttaa sen itsetuntoon ja mikä meille oikeasti on tärkeämpää kuin itsetunto, niin se, että sä sanot jotain tollasta, niin oikeasti sattuu johonkin niin paljon, että sä et ehkä pystyisi niitä seurauksia sitten kuitenkaan itse käsittelemään. Musta tuntuu ihan älyttömän pahalta, että kuka ylipäätään oikeasti voisi sanoa tolleen toiselle. Ihan hirveetä. Kommentteja on tultu pahalta ja kenenkään pitäisi olla tommosia kommentteja. Ja pitää kyllä aika paljon pokkailla kirjoittaa tuommoista toiselle ihmiselle. Mun mielestä somessa tulisi käyttäytyä silleen, että se minkä sä haluat itse kuulla, niin sen sä sanot muulle. Et ei sellaista, että jos sä et itse kestä, niin oikeasti sä et voi laittaa sellaista muille sellaista palautetta. Niin, et sä sano jollekin kasvatusten samaa kuin miten somessa, mutta mun mielestä silleen pitäisi käyttäytyä kuitenkin. Se ihminen olisi siinä. Mun mielestä somessa pitää käyttäytyä toista kunnioittavasti ja sillä, että oikeasti ajatellaan ja miettii, mitä siellä oikeasti sanoo, että ei ihan kaikkea päästä suustaan, mitä tulee mieleen. No tietenkin miettii entistä tarkemmin, että mitä kirjoittaa someen ja miettii 2 kertaa ennen kuin julkaisee sen kommentin.